Moikka ja tervetuloa uuteen videoon. Tällä videolla me tullaan käymään läpi 7 vuotta sitten julkaistu Pokemon-korttisetti, jonka mä oon nyt vihdoin saanut kerättyä täyteen. Tää tosin ei oo Master-settinä, eli tää on nyt vaan semmonen niinku normisetti, eli täällä ei oo yhtään reverse-holoa, mutta täällä on kaikki normikortit sekä tietenkin ultra-raret, full-artit sun muut secretit, mitä tässä setissä on. Eli tää on periaatteessa niinku 100-prosenttinen setti, mutta tää ei oo niinku Master-setti, mikä olisi sit niinku siitä vielä semmonen yksi ehkä leveli eteenpäin. Tää on niinku nyt semmonen tavallaan kaikista niinku pienin ja ehkä helpoin tapa kerätä niinku täyssetti. Eli kaikki kortit löytyy, mutta täällä ei ole sit niinku niitä muita variantteja, reverseja, eksklusiiveja sun muuta. Mutta setti, joka on kyseessä, on itse asiassa yksi mun ihan lempariseteistä, nimittäin Fates Collide. Ja tän setin mä sain vihdoin täyteen, kun mä ostin Poromagialta Ropegonissa 2 viimeistä Alakazam-korttia, mitä mulla puuttui tästä setistä. Mä oon silloin joskus aikoina vuonna 2016, kun tää setti on julkaistu. Muistaakseni se oli kesällä tai ehkä kevää. Jotain semmoista, en ihan tarkkaan muista, että mikä päivämäärä se on ollut, kun tää setti on julkaistu, varmasti jostain löytyy sekin. Niin mä muistan, että mä oon silloin ostanut ainakin yhden boosterboxin tätä, ja mä maksoin siitä 70 muistaakseni, tai 75 euroa, jompikumpi 70 tai 75 euroa boosterboxista. Mitä ihmettä, silloin oli niin paljon halvempaa ostaa Pokemon-kortteja, toki pullreitit oli paljon huonompia. Että yhdestä XY-ajan boosterboxista tuli niinkun, muistaakseni siinä oli, että yksi full artti per boxi, saatan olla väärässä. Ja tässä setissä on full artteja, olisiko ollut 9 kappaletta vai 10 kappaletta, mutta täällä on siis niin hienoja kortteja. Täältä löytyy pari evolutionia, täällä on hirveellä ja Alakazam-kortteja. Tää setti niinku pyörii oikeastaan Alakazamin ympärillä, plus sit on pari evolutionia, on vähän Lugiaa, löytyy Regirockia, Zygardea ja mitä kaikkea ties muuta hienoa. Täällä on myöskin Fairy-pokemoneja, mitä ei nykyisin enää ole. Ja tästä setistä myöskin löytyy mun ihan ehdottomasti lemppari Alakazam-kortti ikinä. Mun mielestä se on niinku varmaan yksi hienoimpia, mitä on ikinä tehty. Mutta eiköhän sukelleta tämän Fates Collide-kansion kimppuun ja katsotaan, että minkälainen setti tää on, mitä kaikki EX-kortteita löytyy ja full arteja sun muuta. Eiköhän mennä. Tosiaan, täältä löytyy, tää ei oikein tykkää, että kamera tarkentaa tämän kansion kanteen jostain syystä, en tiedä miksi, mutta tää vetää koko ajan tälleen blurria tarkennusta. Mutta punainen Ultimate Cardin kansio, mitä mä yleensä käytänkin. Ja no niin, jos nyt kamera pysyisi tarkennuksessa, täältä löytyy ensimmäinen sivu. Ja tosiaan, täällä ei nyt ole mitään reversejä. Mä aina tykkään kerätä setit silleen, että nämä normikortit on ei-reversejä. Mä laitan reverset aina sivuun, ja sit jos mä päätän kerätä Master-setin, niin sit mä lisään sinne kansioon. Mulla on tähän Fates Collideen aika hyvin kyllä reverse-kortteet. Voi olla, että mä jossain vaiheessa kerään tän vielä niinku Masterinä, että ois kaikki reverset. Toki tähän settiin kuuluu semmosia alt-artti full-artteja, mitkä on ollut niinku yhtiä ensimmäisiä alt-art-kortteja, mitä on ollut. Mulla on niistä yksi, ja tässä setissä on muistaakseni 4 kappaletta niitä, mutta tosiaan täältä löytyy Shuckle, Burmi, Wormadam, Motim, Snivy, Servine, Serperior, Deerlingi sekä Moltres. Eli ensimmäisellä sivulla ei ole yhtä ultrarareja, ei ole breikkikortteja. Jos joku muistaa, mitä on breikkikortit, niitä on myöskin tässä setissä. Tuutte näkee kohta niitä, eikä yhtä EX:iä, mutta lähdetäänpä katsoa tänne toiselle aukeamalle. Ai että. Täältähän löytyy vaikka mitä kivaa. Mä voisin nyt käydä tämän setin läpi silleen, että mä näytän täältä tarkemmin nämä niinku ultrarareet ja paremmat kortit. Ja jätetään ehkä nämä normikortit nyt sillä lailla katsomatta. Tästä nyt näette, mitä täällä on. On Fennekin, Siili, Omanaitti, Gen 1 löytyy, Gen 2, 3. Mutta täältä löytyy sitten ensimmäinen tämän setin Ultra Rare, joka on tämmönen erittäin tyylikäs Delphox breikkikortti. Nämä breikkikortit on sille, nämä on ihan siistein, mutta sitten taas nämä ehkä vähän hölmöjä. Mä en oikein tiedä, miksi tällaisia tehtiin aikoinaan. Näitä ei onneksi kyllä enää oo. Mutta sitten taas nämä on Pokemon-korttihistoriaa myöskin. Ja mulla kävi mielessä yhdessä vaiheessa, että mä olisin voinut ehkä kerätä kaikki breikkikortit, koska mulla on näitä aika hyvin. Mullahan on nyt niinku tää Fates Collide sekä se Evolution setti, mistä mä tein jo aikaisemmin videon, niin on 100% täynnä, eli mulla niistä on jo kaikki breikkikortit. Steam Seedsistä mulla rupee olemaan, mulla taitaa puuttua enää yksi breikkikortti, että mulla niinku on silleen kohta jo kaikki breikkikortit muutenkin. Et breakpointi, breakthrough, niistä mulla ei taida olla ihan hirveesti, että niistä pitäisi vielä hommata, mutta muuten niinku ois. Toki sit on vielä promokortit, jos haluan nekin kerätä. Seuraavana täältä löytyy sitten oma Star breikkikortti. Nää on kyllä ihan hauskoja, sit kun nämä Pokemonit on tämmösiä niinku kultaisia. Sitten täällä onkin seuraavana päästään ensimmäisen EX-kortin kimppuun tässä setissä, joka on EV Lution, ja sehän on Glaceon EX
ai että ku on söpö. Tästä setistä löytyy myöskin full artti tästä, se tulee sitten tuolla loppupuolella, mut ai että. Ja se muuten mikä on kiva tässä Fates Collide setissä, mikä mulla itellä on, että mä oon melkein kaikki kortit vetänyt ite boostereista, joten nämä on kaikki todella hyvässä kunnossa. Täällä on ihan pari korttia, mitkä on vähän huonommassa kunnossa, mitkä mä oon sitten irtona ostanut, mut muuten tää on siis niinku oikeastaan near mint setti, mikä on tosi kiva plussa. Ja sitten täältä löytyy normi Alakazam EX-kortti. Muistaakseni tässä setissä on ainakin 5 Alakazam-korttia, joten siis Alakazamin täyteinen, mutta tää on todella hieno. Seuraavana täältä löytyykin sitten kortti, jonka mä nyt viimeisenä ostinkin, sieltä Poromagialta, Ropeconista, Mega Alakazam EX, eli tässä ei ole tekstuuri, eli tää on niinku normi EX-kortti, mut sit tää on vaan Mega-muoto. Ja nää Mega-kortit on niin hienoja, kun täällä menee japaninkielisenä tää niinku iskun nimi, et mun mielestä tässä lukee justiinsa tää Zen Force, ja sit jos on japaninkielisenä tää kortti, niin tässä lukee toi Zen Force niinku englanniksi. Sitten päästäänkin seuraavan aukeaman kimppuun, ja täältä löytyy yksi EX-kortti ainoastaan, mutta mun on pakko näyttää tää holo täältä. Nimittäin täältä löytyy ylänurkasta Mew Holo, ja tää on siis ihan älyttömän upea. Tää holokuviointi on semmonen niinku tosi vaikeasti nähtävä. Tähän kameralla se ei varsinkaan näy, mutta silleen jos tätä katsoo livenäkin tätä korttia, niin sitä ei meinaa huomata. Se on tosi semmonen huomaamaton, mutta tää on holokortti, ja tää on muutenkin siis tosi hieno kortti. Ja sitten täältä ekalta sivulta löytyy Weezingi, Grumpikki, Diglett ja mitä kaikkea muuta kivaa. Toisella sivulla on Marowakki, Kaputo, Kaputopsi, Larvitar. Ja toinen Larvitar, tässä on 2 eri Larvitaria, Pupitar. Ja se on jännä, että tässä ei ole Tyranitart, vaikka tässä on kaikki nämä muut muodot, vaan tänne oli heitetty Regirock EX. Ja tää on myöskin todella hieno, ja se mikä mun mielestä jännä, niin tää Regirock ja Zygarde ei saanut Full Art-kortteja tähän settiin, mut mun mielestä melkein kaikki muut EX-kortit, mitä tässä on, niin sai Full Artit. Regirock ja Zygarde sai semmoset Alt-Artti Full Artit sitten, mut ei oo tähän settiin niinku normi Full Artteja, mut tää on tosi hieno tää normi EX-kin. Ja seuraavalle aukeamalle, ujui, täällä onkin sitten, tää on todella kallis nykyisin normi EX, mut katsotaan aika täältä löytyy, mä voisin ihan ruudukon mieliksi näyttää. Täältä löytyy nimittäin normi rare Lucario, mikä on mun mielestä siis ihan älyttömän hieno tää Lucario-kuvitus tässä, siis todella tyylikäs. Sitten täältä seuraavana löytyy Garbink breikkikortti. Tää nyt ei oo kyllä ehkä ihan niin siisti, mitä oli noin pari aikaisempaa breikkikorttia. Tää Garbink jotenkin, en mä tiedä, se ei mikään semmonen niinku oma lempipokemon, mutta ihan siisti silti. Sitten täältä alanurkasta löytyy taas normi EX, ja se on se Zygarde, mistä mä äsken tuossa mainitsin. Ja siis todella siistin näköinen. Harmi, ettei saanut tosiaan sitä full arttia tähän niinku normisettiin, mutta tuli sit se alt artti, full artti. Mä voin heittää tähän näytölle, vaikka nyt kun mä selitän näistä, että miltä ne oikein näyttää. Muistaakseni itse asiassa se mun yksi altti taisi olla toi Regirock, jos se on ihan väärässä. Ja sitten tämän setin kallein, arvokkain normi EX, Umbreon EX. Todella söpö, todella hieno. Viimeksi kun katsoin, täällä oli joku parikymppiä jopa arvoa. En ole varma, onko sillä nyt noussut vai laskenut. Ja tää taitaa olla, joo siis tää on todella hyvässä kunnossa. Ihan jotain pientä näkyy tuolla. Mutta tän ajan kortit, niin nää on ollut jo suoraan pakoista. Että joissain on ollut oikeasti ihan kunnon damakee. Eli voisin kuvitella, että joku tämmönenkin normi Umbreon EX PSA 10 esimerkiksi. Saattaa olla tosi vaikea saada kymppiä, niin se saattaa olla myöskin tosi arvokas sen takia. Sitten täältä löytyy vielä yksi breikkikortti tältä aukeaa. Ja se on Bronzong, ai että, on ihan tyylikäs kyllä. Ja hauskasti vielä, täytyy nyt näyttää tähän, täällä on holokorttina myöskin Lucario. Ja se on tän näköinen, ja se mikä on hauska, niin tää on niinku metallityypin Lucario. Eli tää on niinku ihan eri paikassa kuin toi toinen Lucario. Mikä on silleen jännä, miten yleensä jos on 2 samaa Pokemonia samassa setissä, niin ne on vierekkäin. Mutta tässä setissä ei, koska täällä oli metalli Lucario ja sitten täällä oli fighting Lucario. Ja se mikä mun mielestä tässäkin Lucariossa on todella hienoa, on se, että tuolla on Alakazam tuolla taustalla. Mun mielestä itse se megaversio vielä, joten tosi kivasti upotettu ihan normi holoon. Siis todella tyylikäs kuvitus tässäkin. Ja ei muuta kuin seuraavalle aukeamalle. Ja täältähän sitten löytyykin näitä EX-ia aika monta näköjään. Ensimmäisenä katsotaan täältä Genesectin EX-kortti. Todella tyylikäs. Tää sai full artin. Se näkyy sitten tuolla loppupuolella. Ai että. Ja sitten täällä on Fairy-tyypin Mega Altaria EX. Todella hieno, ja tässä on myöskin hauska juttu se, että täällä on normi Altaria EX, mikä ei ole mega, mutta se ei ollut tässä vieressä, vaan se tulee tuolla seuraavalla aukeamalla, koska se on myöskin eri tyyppiä, että se ei ole sit Fairy-tyyppiä, niin kuin tää Mega-muoto. Sitten vielä samalle sivulle, että yhdellä sivulla oli 3 normi EX, niin täältä löytyy Diancie EX Fairy-tyyppiä myöskin. Siis nää on niin söpöjä, kun on tämmönen pinkki tyyppi, Feiriä ja joku söpö Pokemon siihen. Miksei oo enää Feiri-tyyppiä? Tulispa se takaisin. Ja täällä seuraavalla sivulla on sitten
sitten Kingdra EX. Tää sai myöskin Full Art-kortin tähän settiin. Itse asiassa toi Altaria, se on siitä vähän jännä, kun se sai niinkun normi Full Artin ja sit se sai myöskin Mega Full Artin. Sama juttu Alakasamin kanssa, normi Full Artti sekä Mega Full Artti. Mun mielestä ehkä olisi voinut jättää ne Megamuodot tyyliin pois, et oltais saatu Zygardelle sekä sitten Regirockille myöskin noin Full Artit, mut no, tää setti on kyllä siis ihan huikee näinkin. Tai sit olisi ehkä voinut lisätä kuitenkin vielä ne pari Full Artia tähän. Mun mielestä se on ollut tosi kiva, mutta tota, no, ne nyt päätti tehdä näin, niin näillä mennään. Sitten täältä löytyy ehkä vähän yllättävä lisäys, nimittäin Lugia breikki tähän settiin. Täällä ei ole Lugia EX, ei Lugia Full Artia tai mitään. Täällä on yksi normirare, sekä Team Deckissä tuli semmonen eksklusiivi holo tästä. Mulla on myöskin se olemassa. Ja sitten tuli tää breikki, eli semmonen pieni niinku Lugia lisäys tähän, mutta olisi ollut kyllä oikeastaan aika hauska, jos tässä olisi ollut normi EX ja Lugia ja sille myöskin Full Artti. Sitten täällä on Aerodactylis, Norlaxi, vähän tämmöistä Gen 1 juttuu, Miauttii, Kangaskaan, niin siis tää setti on vaan niin kiva. Myöskin nämä kaikki normikortit, mitä täällä on. Mutta seuraavalle aukeamalle. Ja tähän on sitten niinku viimeinen aukeama, missä on enää näitä normi EX, sitten tulee trainerit ja sen jälkeen päästään isojen korttien kimppuun. Ja tosiaan, täältä ylhäältä sitten löytyy, niin kuin mä tuossa äsken mainitsin, niin toinen Altaria, ja tää on nyt niinku normi Altaria EX, mutta tää on tämmönen niinku normaali tyyppi, colorlessi, mikä on tosi jännä. Miksi ne on tehnyt tälleen, että tää ei ollut tuolla vieressä feirinä? En sit tiedä jotenkin, että onks tää kun evolvaa niinku megamuotoon, että sit siitä tulee feiri tai jotain saattaa olla, mutta todella hieno tääkin. Sitten täältä löytyy todella söötti Audino EX, ihan älyttömän hieno ja todella hyvä kuntoinen myöskin. Ja tästä alemmalta riviltä löytyy sitten tälle Audinolle myöskin megamuoto, joka on todella hieno. Ja siinä olisi Mega Audino EX ja täällä lukee taas japaniksi tää isku. Niinku megakortit on niin hienoja. XY-ajalla näitä oli, voisiko nää tulla takaisin? Nää on vaan niin tyylikkäitä. Sitten sieltä löytyy pari Minchinoa, Chinchinoa ja toinen Chinchinoa tai jotain semmoista. Sitten täällä on näitä hauskoja Spirit Linkki trainer-kortteja. On Alakasami, Altaria, Audinoa. Kaikki ne näille niinku, jolla on megakortti täällä setissä. Sitten tässä on läjä trainereita. Ja sitten muistaakseni, juu, täältä tulee nyt isot kortit tällä sivulla. Mun mielestä tän puolen on vielä traineri, mut katsotaan. Ui, ui, siellä on heti ensimmäiset pari isoa korttia. Ja itse asiassa menikin toisinpäin, eli vielä tuolla, niin sit tulee ne loput kortit. Mutta täällä on tosiaan traineri vaikka ja mitä kivoja. Tuolla on Shauna, Team Rockets Handiworki, joka sai muuten Full Artin tähän settiin myöskin. Mutta lähdetään katsoa ensimmäistä isoa korttia tässä setissä, joka on heti EV Lution. Ja sehän on Glaceon EX Full Art -kortti. Tää on yksi niistä, joka on vähän huonommassa kunnossa, niin kuin näkyy täällä taustasta. Tää on ottanut aika paljon damagea. Mä joskus aikoinaan ostin tän Poromagiasta, siis ihan parilla eurolta, eli damaged kuntoinen. Mä ajattelin, että no, kunhan mä nyt vaan saan tän kortin, että mä saan vihdoin tän setin täyteen jossain vaiheessa. Mun on kyllä tarkoitus hommata tästä niinku sit parempi kuntoisempi jossain välissä vielä. Että mä saisin tän setin oikeasti silleen, no niin kuin nämä kaikki muutkin kortit on tosi hyvässä kunnossa. Mut edestäpäin ja sliivessä, niin tää näyttää todella hyvältä. Et no, katsotaan, ehkä tää saattaakin jäädä tälleen. Ja sitten tämän aukeaman viimeinen kortti ja toinen Full Artti tässä setissä. Tän mä oon ite vetänyt, mä muistan tää tuli sit boosterboxista, minkä mä hommasin, Alakasam EX Full Artti. Todella hieno. Ja Alakasamihan sai myöskin Mega Full Artin, joka on itse asiassa toinen niistä. Ja mä hommasin sieltä Poromagiasta, mä hommasin silloin kaksi noita Mega Alakasamea, Full Artia normi, koska ne oli ne pari viimeistä, mitkä mulle puuttu. Siinä olisi nyt se aukeama taputeltu, ja lähdetään katsomaan viimeistä aukeamaa. Kyllä, itse asiassa tuolla näkyy vähän Steam Siegein kortteja, koska mun lähtee se setti sit tosta. Se olisi tarkoitus kerää seuraavaksi täyteen näistä XY-ajan seteistä. Mutta viimeiset Full Artit, kattokaa tätä sivua. Ui, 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 siis kattokaa tätä. 9 kappaletta XY-ajan Full Artteja, ihan huikeen näköistä. Tuolla on toi yksi altti, mikä ei kuulu tähän settiin periaatteessa, että se on vaan tommonen eksklusiivi lisäkortti, mut nää, siis wow. Ja ensimmäisenhän täältä löytyy totta kai se Mega Alakasam EX Full Artti, siis niin tyylikäs, ai että. Viimeinen kortti, mikä tähän settiin tuli hommattua, kun multa tää puuttu, erittäin hieno, mutta tämän kortin vieressä on myöskin jotain todella hienoa. Nimittäin täältähän löytyy kyllä Umbreon EX Full Artti. Tän mä itse asiassa vaihdoin yhdeltä katsojalta joskus. Kauan aikaa sitten. Siitä on jo oikeasti aika kauan. Ja muistaakseni tää on ihan ok kunnossa. Joo, pientä valkoista on tuolla ylhäällä, tuolla kulmassa, tuolla. Mut muuten siis tosi siisti kuntoinen edestä. Ei niinku mitään. No pikkusen off-centeri, mut niinku siis todella hieno ja hyvä kuntoinen. Ja tällä hetkellä taitaa olla itse asiassa aika arvokas kortti myöskin. Ja Umbreonin vierestä sitten täältä löytyy Genesectin Full Art -kortti. Tai siis
Geneset EX. Todella hieno. Mä en tiedä, miten tää kamera nappaa tämän kaiken kiillon ja tekstuurin. Mutta ainakin tälle livenä, kun näitä katsoo, niin on ihan huikeen näköisiä. Ja tääkin siis todella tyylikäs. Card Marketista taisin tän napata joku aika sitten. Ja sitten täältä löytyy Mega Altaria EX Full Artti. Peirityypin tämäkin, jonka takia, koska täällä on normaalityypin niin kuin normi Altaria EX, niin nää on tavallaan vähän niinku väärinpäin, että eka tulee mega ja sit normi. Tää megakortti todella hieno, kiiltelee, hienot tekstuurit, värit, kaikki toi mega japaninkielinen teksti tossa siis, wow. Seuraavana sitten keskeltä sivua löytyy Gingra EX Full Artti. Tää on tosi siisti, tää on Dragon tyyppiä, mikä itse asiassa just vastikään tuli takaisin silloin. Ja itse asiassa, vai lähtikö ne jo pois taas? Mun mielestä niitä on kyllä vielä. En mä tiedä, ne jotenkin heittelee näitä tyyppejä ees taas, mutta tää on tosi siisti, tää on tämmönen synkkä, vähän pimeä, siis wow. Täällä on seuraavana tää normal-tyypin Altaria EX, tää niinku normi EX:stä Full Art-versio. Todella siisti tääkin, lentelee tuolla varmaan jossain taivaalla. Tässä on tämmönen vaaleansininen tausta ja niinku todella hyvä kiilto, tekstuurit kaikki siis, ai että niin hieno. Ja sitten tän setin ainut trainer Full Artti, jos ei lasketa pari alttia, koska tässä on sauna, muistaakseni sekä N. Ja ne molemmat on siis niin hienoja, se N pitäisi varsinkin hommata. Mutta tässä itse niinku normisetissä ei joku yksi Full Art-traineri, voitteko kuvitella? Team Rockets Handiwork, ihan älyttömän hieno. Jos vertaa nykyisiin setteihin, kun niitä on ties kuinka paljon niitä Full Art-trainereita, niin tää on kyllä jotain niin erikoista, että on ollut vaan yksi. Ja siis vieläpä, että on näin hieno. Wow. Ja sitten setin viimeinen kortti. Setin ainut Secret Rare. Kyllä, tässä setissä on vain yksi Secret Rare-kortti, joka on samalla periaatteessa kultainen kortti ja mun ihan ehdottomasti lempari Alakazam-kortti ikinä. Siis tää on niin hieno Secret Rare, kultaiset reunat, Alakazam EX Full Artti. Ja mikä tässä tekee niin hienon ja hauskan kortin myöskin, että tässä on itse Alakazam. Tuolla ylänurkassa on Umbreon ja tuolla taustalla lentää, tuolla näkyy pää, on Lugia. Eli tähän samaan korttiin on saatu 3 Pokemonia ja vieläpä, että tähän on valittu niinku oikeesti tommoset ihan huikeet Pokemonit, Umbreon, Alakazam, Lugia, siis niinku niin tommosia OG Pokemonia, suosittuja Pokemonia. Ja tää kortti on vielä niin hieno, kultaiset reunat, tommonen liila, sähköinen tausta tuolla, vähän näkyy jotain vihreä tuolla alhaalla, sit noin Pokemonit, siis tää on niin upea kortti, tää on niin upea. Mä oon niin iloinen, että mä omistan tän. Tätä mä en oo itse vetänyt, vaan mä oon ostanut tän Card Marketista. Pieniä valkoisia näppyjä näkyy tuolla ylhäällä, mutta ihan tarpeeksi hyvä kuntoinen mun kokoelmaan. Ja muistaakseni tälläkin kortilla on noussut arvo aika kivasti, koska silloin kun mä rupesin tätä settiä niinku taas keräämään silleen tauon jälkeen, että mä ajattelin, että nyt mä kerään tän loppuun, niin tää oli joku vitosen kortti tai jotain, mutta nykyisin tää on paljon arvokkaampi. Itse taisin ehkä maksaa joku 10 tosta, et ei sekään niinku paha oo kyllä. Täytyy itse asiassa mä heitä näytellä paljon tuolla nykyään arvoa. Mut sitten, täältä löytyy vielä yksi tämmönen, mitä mä nyt tässä maininnut pitki video alt-artti tähän Fates Collide-settiin. Regirock EX Full Artti. Ja näitä löytyy se sauna, N, ne on siis myöskin altteja, ja sitten on Tsykardelta. Ja mä en tiedä, miten mä saisin nyt tähän niinku tarkennettua, mutta tuolla näkyy toi Fates Colliden logo, ja sitten tossa on tommonen ympyröity A, eli tää on alt-artti. Ja muistaakseni nää tuli semmosessa jännässä niinku collection boxista jotain, mitä oli joskus aikoinaan, missä oli siis hirveä läjä tämmösiä altti niinku full artteja, full art trainereita sun muu. Ne kaikki saisi siinä yhdessä samassa boxissa, ja tää on yksi niistä. Tämä onnistui halvalla löytää, niin oli pakko hommata. Mä mietin, että mä olisin hommannut ne kaikki, mutta nyt kun tässä on nää kaikki full art-trainerit lähtenyt hirveeseen nousuun, niin se N ja sauna saattaa olla ehkä vähän turhan kalliita, ainakin tällä hetkellä hommataan, mutta katsotaan ehkä joskus. Ja tosiaan sit täältä lähtee Steam Sheetsin setti, mitä katsotaan sit joskus, kun mä saan tän täyteen. Mutta täytyy vielä näyttää ihan nopeasti tähän loppuun, nimittäin täällä mulla viimeisellä sivulla, mihin mä oon heittänyt tän Cracked Ice Exclusive Holon, minkä sai semmosesta Team Deckistä. Mä joskus ostin semmosen Team Deckin ihan vaan, että mä sain tän hienon Hololugia-kortin. Ja sit mä oon säästänyt tänne loppuun kaikki booster artit. Nää on siis avattuja, mutta täällä on tää Mega Alakazami, sitten on niinku Breikki Lugia, tää on tämmönen kultainen, Breikki Delphoxi kultainen ja sitten on Tsykarde. Todella hienot backartit, nää oli pakko säästää tänne loppuun. Siinä oli nyt täys 100-prosenttinen Fates Colliden setti, jos ei lasketa mukaan kaikkia eksklusiivijuttuja, reversejä, eksklusiivialtteja ja kaikkia tommosia juttuja. Eli tää ei ole master setti, mutta tää on täys setti. Mitä mieltä olitte? Tää on siis yksi mun ihan ehdottomasti lempari seteistä. Mä sanoisin kyllä varmaan niinku, että ainakin täältä niinku moderni puolelta, että sitten niinku
Intakest mun lempparisetti on Jungle, mut niinku Jungle ja Fate Scholar, eli siinä on niinku pari semmoista ihan mun lempparisettiä. Mä en oikein oo osannut vielä päättää näistä niinku ihan moderneista, jos mietitään vaikka Shurne Shieldia ja Scarlet Violettia, et mikä niistä olisi mun lempari, mut tää on kyllä niinku top kolmoseen menee heittämällä tää Fate Scholar, eli tää on niin upea setti. Kiitos katsoitte videon, tää nyt oli taas tämmönen vähän erilainen, ei avattu mitään. Toki olisi ollut ehkä kiva avata vaikka vähän Fate Scholaria. Mulla muuten on yksi avaamaton Fate Scholar booster mun Shield-kokoelmassa, mut se saa jäädä sinne, koska ei mun mitään järkeä avata tota settiä, kun mulla on jo kaikki kortit. Heittäkää kanava tilaukseen, tykkää videolle ja jättäkää kommenttiin, mikä tän setin korteista oli teidän lempari. Ja eiköhän tää ollut tässä. Uusia täysiä settejä odotellessa. Mulla on tossa pari valmistumassa, mitkä on aika lähellä jo täyttä settiä, niin saa sit niistä tehtyä taas tämmöiset kokoelmavideot. Mutta me nähdään sit seuraavassa videossa. Ei muuta kuin moi!